ajatus siitä varmaan ensimmäisenä oli mun tyttärien ystäväkirja, että mikä oli unelma, niin siihen muistan kirjoittaneeni oman kahvila ja yhtäkkiä se olikin sit totta. Mä oon valmistunut teologian maisteriksi uskonnon ja historian opettajaksi ja kerkesin olla muutamia vuosia töissä Tampereen klassillisessa lukiossa ja sitten syntyi kaksi tytärtä, joiden kanssa vietin useamman vuoden kotona ja sitten tuli ajatus, että jotain muutakin ehkä haluaisi tehdä kuin opettajana olemista. Ystävien luona Pirinkoskella Hämeenlinnassa pidin ravintolapäivänä kahvilan sisustusliikkeessä ja he oli miettinyt haluavansa oman kahvilan sinne sisustusliikkeen yhteyteen ja siltä seisomalta sitten lupasin jäädä sinne töihin. Ja tykkäsin siitä niin paljon, että halusin myöskin kouluttautua ja hain leipurikondittorin opintoihin. Ja samoihin aikoihin sitten tuli myyntiin tämä kiinteistö Suomenlinnassa ja sillä tiellä olla. Ostettiin tämä vanhana kauppana, eli täysin raakatilana. Rakennettiin väliseinät ja uusi talotekniikka räjäytettiin talon alle, eli remontti oli aika mittava. Me asutaan tuossa kahvilan takana. Eli tuolla kaupan vanhassa niin kuin takatilassa ja meidän ruokailuhuone on entinen lihatiski. Halusin tästä semmoisen kotoisan ja lämpimän. Meillä on tarkoitus leipoa itse suurin osa myytävistä tuotteista. Ja että ne olisi semmoisia, mitä itsekin haluaisi ostaa, kun menee kahvilaan. Ja sitten myöskin niin kuin ajatuksena se, että saarelaiset viihtyisivät. Se on kaikista hienointa tässä, että saarelaiset käy ja sitten on jo oppinut, että miten kukin juo oman kahvinsa. Että kun näkee jonkun tulevan, ne voi laittaa jo tupla espresso valumaan. Suomenlinnassa on jotenkin helppo asua ja täällä on varsinkin talvella ihan rauhallista. Traktorit ajelee aamusta ja työmiehet tekee pihahommia ja sitten on jotenkin semmoinen maaginen tunnelma, koska kaikki rakennukset henkii niin pitkää ja vanhaa historiaa ja ne on tosi kauniita. Jotenkin esteettistä asua täällä. Jos ei halua siihen semmoiseen monen sadan ihmisen turistirysään just kaikista kauneimpana kesäpäivänä, niin talvella tarjoaa ihan toisenlaiset puitteet tutustua oikeasti autenttiseen Suomenlinnaan. Mun mies on lapsuutensa asunut täällä ja sitten meidän lapset on itse asiassa viidennessä polvessa jo suomenlinnalaisia, eli pitkä historia. Silloin on mun lapsuuteni semmoinen, rakkaimmat muistut tulee sieltä Viitasaarelta, vanhasta suvun maatilalta. Sen nimi oli Silo ja halusin sitten tuoda jotkut omat juuret tänne Suomenlinnaan. Ja sitten se tarina vahvistui entisestään siitä, kun löysin mummoni vanhan taikinan juuren, joka oli 30 vuotta käyttämättä ja vein sen sitten opettajalle tuonne kouluun ja me yhdessä hengitettiin se eloon, niin tänä päivänäkin täällä kahvilassa leivotaan ruisleipää meidän mummon juuresta.